Saabu
1961. Silloin Oulun valmistelut olivat varsin erilaisia kuin tänä päivänä. Keinutuolissa emäntä velloo villasukkia ja juo kahvia. Villapaita onkin jo tulossa. Kukkat on näköjään jo valmiina. Kaappikello raksuttaa taustalla ja radio soi pöydän päällä. Puurokattila on hellalla ja emäntä nostaa paripellin uunista. Pian isäntä kokuttaa ovesta. Peremmälle vai? Onko siellä? Melko nyt pakkaset. Luntakin on. Hyvä poikin saa. Kyllä komea on. Ja ihan omasta mittasta. Ihan omasta on. Niin tuuhea. Toista kuin se viime vuoden raasku. Taisi naista on nyt vähän viparin tuoksua. No viparin aina. Mettäresu jälkeen. Mitenkäs tota on? Otatko kuppiin kahvia? Voisi ottaa kuppi kahvia ennen kuin... Yeah.
voittajia Pekkoa ja Oliveria voitte vaikka nostaa käden ylös. Hienosti hoidettu. Kiitos Renalle ja kiitos kaikille muille, jotka olivat tätä juhlaa järjestämässä. Ja kiitos teille, kun tulitte. Toivotan teille oikein hyvää ja rauhallista joulun aikaa ja turvallista kotimatkaa. Hei!